Tuntuuko susta, että sä et ymmärrä mitä lapsesi, poikaystäväsi tai random koditon äijä sulle selittää kaukaisesta galaksista, jossa on soturimunkkeja, hohtavia valotikkuja tai mystistä voimaa? Ei hätää, tässä videossa mä avaan hieman tätä maailmaa teillekin, jotka ette tiedä. Videon siis toki voi myös katsoa, vaikka olisi nähnyt Star Wars, mutta niin. Eli siis ideana on se, että yhdessä jaksossa käydään läpi yksi Star Wars-elokuva, ja obviously tässä on spoilereita, jos sitä ei nyt tajunnut vielä. Mut nyt voidaan mennä ihan itse pihviin, ja mä teen näitä lisää, jos näyttää siltä, että nää menee hyvin. Yeah! Saanko esitellä 2 mystistä kaapujäbää, jotka ei siis salee todellakaan kuulu mihinkään muinaisiin soturimunkkikultisteihin, mutta sille ei ole mitään väliä tässä. Obi-Wan Kenobi ja Qui-Gon Jinn. Kyseiset kaapujäbät on lähettänyt kansleri Valorum neuvottelemaan rauhasta Nabun kuningatar Amidalan ja kauppakollektiivin edustajan Nute Gunrayn välille. No, neuvottelut menevät snadisti reisilleen, kun toiset moinaiset kaapujäbät, josta kerron vähän myöhemmin, on päättänyt määrätä Nute Gunrayn tappamaan meidän rakkaat soturimunkit ja hyökkäämään Nabulle. Ei me hyvin. Kuitenkin meidän jedit, eli kyseiset soturimunkit, selviytyvät aggressiivisista neuvotteluista planeetta Nabun pinnalle ja onnistuvat poikkelehtimaan hyökkäyssodan keskellä samalla pelastaen jonkun tämmöisen rotan näköisen olennon mukaansa. Tämä rotan näköinen asia, Jar Jar Binks, johdattaakin meidän jedit vedenalaiseen valtakuntaansa, jossa jedit anelevat apua kyseisen kansan johtajalta hyökkäystä vastaan. Apu ei kuitenkaan heru, mutta he saavat kulkuvälineet, joilla voivat saavuttaa Nabun pinnalla olevan pääkaupungin Theedin. Theedin saavuttuaan hyökkäys on jo kovassa vauhdissa ja meidän munkkisoturit neuvottelevat vähän lisää aggressiivisesti ja pelastavat Nabun kuningattaren Amidalan hyökkäyksen keskeltä ja karkaavat planeetalta. Tähän väliin mä voisin kertoa hieman Nabun politiikasta. Kuningatar ei nimittäin tule Nabulle verilinjan kautta, vaan kansa valitsee hänet 2 vuodeksi toimimaan heidän haltijanaan, kunnes sitten valitsee taas uuden. Vähän niin kuin presidentti toimisi. Kuningatar kuitenkin voi olla 2 tällaista valtakautta, joten hänen valtansa voi kestää noin 4 vuotta. Ja te, jotka takarivissä kysytte, että miksi kuningatar, niin siihen mä en osaa vastata muuta kuin että Slay? No kuitenkin takaisin asiaan. He pääsevät siis karkaamaan, mutta kauppakollektiivan luoma kauppasaaros vahingoittaa heidän alustaan ja sen kykyä toimia, joten he joutuvat suorittamaan pakkolaskun planeetalle nimeltä Tatooine. En mä silleen tiedä mitään muuta kertoa Tatooinesta kuin että siellä on hiekkaa, vähän lisää hiekkaa, ja sit, ette arvaakaan, snadisti lisää hiekkaa. Sitten se voi valittaa vielä ripauksen niin rikollisuutta ja 2 aurinkoa, niin olkaa hyvät, siinä on Tatooine. Ja sitten siis takarivissä tajunnut, niin Tatooine on aavikkoplaneetta, ja vaan silleen informaatio liikuttaakseni tai jotain. Tatooinella Qui-Gon kohtaa nuoren orjapojan nimeltä Anakin Skywalker. Kyseinen poika on erittäin taitava käyttämään crafting tableja ja ajamaan kovaa kisoissa, joten meidän vanhempi jedijäpä alkaa uskoa, että Anakin olisi poika muinaisesta jedi-ennustuksesta, jonka kerrotaan tuovan tasapainoa ja rauhaa voimaan. Tatooinilla me näemme myös sen tasosta tempparit iskureplaa Anakinilta Amidalalle, että oksat pois siis kattokaa nyt tätä. Are you an angel? What? No kuitenkin, Qui-Gon Jinn päättää muutaman testin jälkeen pistää suunsa sinne, missä hänen rahansa on, ja hankkiikin pojalle vapauden sen jälkeen, kun hän on voittanut yhden pienen kilpailun. Poika siis saa vapautensa ja ei ole enää orja, mutta joutuu jättämään äitinsä jälkeensä ja vannoo äitillensä, että tulee hakemaan tuon pois kyseiseltä planeetalta joku päivä. Mä tässä vaan mietin sitä keskustelua niin kuin Qui-Gonin ja Anakinin välillä sen vapautumisen jälkeen, kun Qui-Gon tahtoo värvätä Anakin osaksi sitä munkkiporukkaa. Menikö se jotenkin tälleen? Joo, tosiaan, sä oot nyt vapaa. Sun ei tarvi olla enää orja. Kiitos paljon, Qui-Gon, sä oot paras! Juu, ihan muuten oli hyvä, mutta kutsu mua mestariksi. No, planeetalta selviydyttämme ja muutaman snadin pienen mutkan kautta me tapaamme tosi komean, upean ja mahtavan poliitikon, joka sanoo Anakinille seuraavansa tuon kehitystä tarkkaan, ja josta ei tule todellakaan, siis kukaan ei nyt väitä vastaan, ei yhtään mitään pahisviboja. Kiitos, hyvä. Qui-Gon myös keskustelee ystäväjedeilleen ja pyytää saada kouluttaa Anakinia, johon hän saa vastauksia, jotka on luokkaa tätä. Eipä ollu. Juu, ei. Nyt ei kyllä natsaa.
Ja syy tälle, miksi Qui-Gon ei saisi kouluttaa Anakinia, on semmonen pieni juttu, nimittäin Anakinia ei olla koulutettu pienestä pitäen, jonka vuoksi hän saattaisi olla liian korruptoitavissa pimeälle puolelle. Kuka olisi uskonut? No, meidän sankarit ei hirmuisesti saa apua Republikilta eikä Jedeiltä, ellei he voteta, että Valorum, meidän kansleri, on sus ja pistä meidän komeaa, upeaa ja mahtavaa poliitikkoa kanslerin paikalle. Tässä ei sit haise paska kellekään muulle, okei? Okay? Tää ei oo mitenkään sus, tässä ei oo mitään outoa. Hyvä, kiitti. No, meidän päähahmot päättävät palata Nabulle vihdoinkin. Ja pistää siis tää homman niin pakettiin kuin pakettiin voi pistää. Ne saa esimerkiksi avun siltä merenväeltä ihan vaan, että voivat tuhota sen kauppasaaron ja hyökkäyksen. Kyseisen loppuhöskän aikaan myös meidän soturimunkit kohtaavat vielä sitä aikaisemmasta pahoista soturimunkeista, mistä mä puhuin, niin soturin, ja he taistelevat eeppisen lopputaiston toisiaan vastaan. Kyseisen taiston aikana Qui-Gon päättää kuitenkin kokeilla, miltä tuntuu, kun hänet lävistetään tämmöisellä hehkutikulla, ja Obi-Wan kokeilee, mitä käy, jos halkaisee joku kahtia semmosella. Eli siis paha päihitetty, uusi kansleri vallassa ja Nabussa on rauha. Ja loppu hyvin, kaikki hyvin. Eikö? Eiks niin? Eiks niin? Eikö niin? Voi help. No niin, ja se oli siinä tältä jakson osalta niin sanotusti. Tykätkää, jos tykkäsitte tästä, ja kertokaa mulle, jos mä jätin jotain, tiettäkö, unohdin tästä. Ja ei mulla silleen niin kuin hirveästi muuta oo tässä. En mä oikeasti tiedä, miten näitä videoita lopetetaan. Kiva, kun katsoitte tän, ja lähtekää ihan oikeasti jo menemään. Se on moikka, ja vaikka olkoon voima kanssanne tai jotain.